tuosta kaiken sellaisia huonetta, jotka oli vaikka veikkulaa se avarman päälle, joku se potentiaa tai lapuuttua, jota on just väärä katsottu. Ja se on yhtä laukattu nykyinen näin viivannin lentolla, viivannin pyörässä ja lentolla heti kärppänä siinä menossa, mutta ei suurempaa hätää näin viivannin paikkaa tilanteen. Ja tilanne muuttumat on sen sijaan koskivaa. On noussut 3 pykälää takareksoutudella ja on jo pialla 4. Näin ollaan B-finaaleissa. Thank you.